Niin tervetuloa. Tällä viikolla meillä on työ ja koulutus teemana ja aloitetaan ensin ihan vähän työlupa-asiasta. Jutellaan ensin vähän työluvista. Ja nyt tehdään pieni gallup, kuka täällä on paikalla, niin nyt kaikki eivät ole Suomessa. Meillä on tosi mukava tilanne. Täällä on ainakin Asaki ei ole Suomessa ja Marina ei ole Suomessa tällä hetkellä. Mutta kuka on Suomessa, niin millä perusteella sä tulit Suomeen? Millä perusteella? Onko tämä kysymys selvä? Millä perusteella sä tulit Suomeen? Mitä se tarkoittaa perusteella? Se on niin kuin se miksi. Mikä se kriteeri oli? Että oliko se perhe tai oliko se työ tai oliko se koulu tai oliko se joku muu? Miksi tulit Suomeen? Eli onko se, koska sulla on migri antaa aina jonkun luvan. Se voi olla työlupa, oleskelulupa tai EU-maissa ei ehkä tarvitse lupaa. Niin oliko sulla joku viisumi tai lupa? Millä perusteella tulit Suomeen? Onko se tarkoittaa, miksi sinä menin Suomeen? Joo, ja official. Se on niin kuin, mikä se on niin kuin se, nyt puhumme tänään niistä residence permissions. Se on niin kuin ne luvat, kriteerit. Niin onko sulla, haluatko? Onko se paljon rahaa? Ei, vaan se on se, niin kuin se dokumentti. Eli se voi olla niin kuin koulu historia. Joo, okei. Eli tulitko sä opiskelemaan Suomeen? Tulitko opiskelemaan? Oliko sulla koulu Suomessa? Onko se oikealla? Joo, siis se voi olla. Eli opiskelun voi sanoa, kun kysymys on, että millä perusteella, niin mä tulin opiskelun perusteella esimerkiksi. Mä voisin sanoa, että mä tulin perheen perusteella. Joo. Se on tosi iso prosentti, tulee perheen perusteella. Joo. Tai sitten voi sanoa perhesyistä. Joo, kyllä. Onko muita variaatioita vielä? Sitten voi tietysti olla turisti. Voi tulla vain vierailemaan tänne. Millä perusteella? Entäs Queen, millä perusteella sä tulit Suomeen? Minä en asu Suomessa, mutta minä haluan käydä Suomessa ja kirjoittaa Suomen uutiset. Joo, eli sä et asu Suomessa. Oletko sä, Asaki, käynyt Suomessa joskus? Minä haluan. Ja joo, olen mutta ei vielä. Suomessa, okay. Kun Suomessa oli eduskuntavaalit. Joo. Ja EU-vaalit. Joo. Olitko sä silloin työmatkalla Suomessa? Ja se oli työmatkalla. Joo. Norjasta. Joo, työmatka Norjasta. Mm-hmm. Kyllä, joo. Eli sä voit myös sanoa, että sä tulit niin kuin, työn vuoksi, työn takia. Se oli työmatka silloin. Joo, et ollut turisti, vaan se oli työmatka.
Joo, kyllä, okei. Okay. Joo. Mitäs muita? Entäs Michael? Tulitko sä opiskelemaan Suomeen vai työhön? Joo, olen tullut Suomeen opiskelun perustavia. Joo. Kyllä. Onko sulla nyt työlupa? Joo. Joo. Valmistuin opiskelun melkein 4 vuotta sitten. Kyllä, joo. Mutta se kriteeri, miksi tulit silloin 4 tai monta vuotta sitten, niin sitten opiskelun perusteella. Joo. Joo, kyllä. Hyvä. Meillä on tässä jo monta. Hyvä galleria. Täällä on opiskelun perusteella, sitten on työn perusteella, perhesyistä. Onko vielä erilaisia variantteja? Millä perusteella? Joo. Oletko sä, Marina, käynyt Suomessa? No joo, tietysti. Asun Pietarissa. Joo. Ja ajan autolla Helsinkiin Pietarista. Ja perheen kanssa ajoimme Rovaniemelle. Joo. Eli onko se niin kuin vierailu? Oletko sä asunut Suomessa? Ei ole. Ei. Joo, eli se on. Miksi tulit Suomeen, niin se voi olla vierailu, mutta ei miksi sukulaisten tai ystävien luona. Mm. Joo, kyllä. Hyvä. Entäs? Joo, siinä taitaa olla nyt kaikki, mutta täällä kun sä katsot, niin sä voit saada Suomeen työluvan, jos sulla on työpaikka tai opiskelupaikka Suomessa. Ja täällä on tosi monta erilaista varianttia, millä perusteella nyt monet hakevat työlupaa ja tuolta migri.fi työluvat, niin sieltä löytyy spesiaalitietoa näistä kaikista varianteista. Hyvä. Ja katsotaan, oliko mulla täällä muita sivuja. Oli kyllä. No, miten se prosessi täällä Suomessa menee, niin jos on EU-maa tai ETA-maa, se on aika helppo prosessi, mutta jos ei ole EU-ETA-maa, niin sitten täytyy hakea sitä työlupaa. Ja tässä on kerrottu tuo, jos on esimerkiksi työntekijän oleskelulupa Suomessa, niin se menee 2. Siinä on 2 vaihetta. 2 asiaa täytyy tehdä. Eli meillä on TE-keskus, työ- ja elinkeinokeskus, eli se historiassa puhuimme työvoimatoimisto, joka sitten he katsovat, että onko joku työnhakija EU- tai ETA-maa, koska ei tarvitse lupaa. He katsovat ensin, onko joku työnhakija EU-ETA-maista valmis jo tulossa Suomeen. Jos ei ole, niin sitten TE-keskus sanoo, että ok, nyt tarvitsemme. Ja sitten Migri tekee päätöksen, eli siinä on 2 vaihetta Suomessa, jos haetaan lupaa. Tuleeko tästä jotain ajatuksia, kommentteja, kokemuksia? Kuinka kauan on mennyt, kun olette hakeneet työlupaa tai opiskelulupaa? Nykyään se kestää liian pitkään. Joo. Mutta aiemmin se
tulee aika nopeasti. Kuinka nopeasti on paras prosessi sinulla? Joo, esimerkiksi kun minulla on opetus oleskelulupa. Joo. Jos minulla on tarpeeksi rahaa, pankki takaa. Joo, pankki takaa. Voit saada oleskelulupa sama päivä. Mutta nykyään se kestää 3-5 kuukautta. 3-5 kuukautta. Joo, se on ihan liian pitkä aika. Se on tosi pitkä aika. Joo. Ja varmaan siksi on hidas, koska nyt niitä lupia haetaan enemmän ja siellä on paljon täytyy selvittää. Et jos on selvä prosessi, niin se on nopeampi, mutta tässä on tällaisia mediaaneja, keskiarvoja, eli yksi voi mennä 2-3 kuukautta ja sitten ne ei ole myös mitään ihan halpoja lupia. Onko muita kokemuksia? Sano vaan, Michael, sä halusit kommentoida vielä. Joo, kun poliisi tekee prosessi, se on parempi kuin nyt.